Hei Linda, nyt on paljon flunssaa liikkeellä. Mikä olisi sun flunssan ennaltaehkäisyn top 5? No ihan ensimmäiseksi mun mielestä pitää muistaa käsienpesu, kun flunssa on liikkeellä. Eli ihan normaali, huolellinen käsienpesu saippualla ja vedellä. Ja jos se ei ole mahdollista, niin silloin käsidesin käyttö on suositeltavaa. Toinen hyvä keino tukea sitä omaa immuunivastetta on käyttää D-vitamiinia, etenkin jos ei saa D-vitamiinia riittävästi auringosta. Eli Suomessa koko talven ajan ainakin on suositeltavaa käyttää D-vitamiinilisää. Sinkkiä löytyy erilaisissa muodoissa. Kun puhutaan flunssan ennaltaehkäisystä, niin sinkkiasetaatti voi tutkitusti lyhentää flunssan kestoa silloin, kun sen käyttö aloitetaan ihan siinä flunssan puhkeamisvaiheessa. Ja silloin se tulisi käyttää nimenomaan niiden ohjeiden mukaan, mitä niissä pakkauksissa lukee. Eli riittävän tiheä annostus on tärkeä, jotta se paikallisesti siinä suun ja nielun limakalvoilla. Sitten ehkä C-vitamiini. C-vitamiini on vahva antioksidantti ja sitä on tutkittu, että se voi lyhentää flunssan kestoa. Ja ihan viimeiseksi hyvä vinkki vielä on se, että jos haluaa välttyä tältä vakavammalta influenssataudilta, niin silloin suosittelen influenssarokotuksen ottamista.